Eli moikka Vangelis, on Tikstuu täällä. Ja tänään mä meinasin olla 24 kylmässä leikkimökissä. Täällä on niinku olutta. Täällä tulee oikeesti ihan sikaa kylmä. Ja täällä täällä leikkimökissä tuolta tulee kaikki kylmä ilma tänne sisälle. Joten tää on vähän paha haaste. Katsotaan miten selviin. Ja tähän alkuun haluan heti kertoa, että ei jää mitään epäselvää. Eli siis mulla on täällä olutta. Joo. Ja sitten mulla on täällä olutta. Tää voi olla vähän hankalaa kuvata, kun tää on niin kylmä, mutta olutta. Karvinen termoskannu, missä on olutta. Mä siis olutta. 5 kappaletta olutta. Koska mulla ei ole kovin mitään muuta. Nyt jotain perus olutta. Mulla ei paljon syötävää, mutta mun äiti, iskä ja mun pikkusisko ehkä tuo mulle olutta. Eiköhän nyt olisi erikoisen selvää, miten tää tehdään. Ja tää mun, missä mä nyt oon. Tässä on 2 olutta. Tuolla 24H. En oo varma pystynkö olla, koska täällä on oikeesti niin järkyttävän kylmä, että mä tuun varmaan jäätyy. Mut voitte itekin testaa. Olutta. En suosittele, mutta jos tuutte sanoa, että tuohan on ihan helppo, niin kuule testatkaa ihan itse. Vaikeeta pikkusen. Apua. Mitä? Varmaanko rytmi? Ei jaksa enää. Niin